Boeing B-17 lentävä linnoitus oli toisen maailmansodan aikainen amerikkalainen nelimoottorinen raskas pommikone, joka kantoi päävastuun päiväsaikaan Saksaan kohdistetuista strategisista pommituksista vuosina 1942–1945. B-17 tunnettiin hyvistä lentoominaisuuksista ja erinomaisesta vaurioinsietokyvystä. Se sai paljon medianäkyvyyttä ja nousi ikoniseksi konetyypiksi, joka tulee useimmille ensimmäisenä mieleen, kun aletaan muistella toisen maailmansodan pommikoneita. Kone oli valmistuessaan teknologinen loikka eteenpäin ja sen käyttö vaati uudenlaista osaamista. Koneen operointiin kehitettiin ratkaisuja, jotka ovat edelleenkin laajalti käytössä ilmailussa. Isona inspiraationa ja tietolähteenä tälle videolle on toiminut WW2 US Bombers-kanava. Jos B-17 jää jotakin kysyttävää, niin todennäköisesti kanavalla on jo erillinen selitysvideo. Suosittelen tutustumaan. Raskaan pommikoneen kehittäminen alkoi 1930-luvun alkupuolella. USAssa tehtiin luonnoksia, minkälaisia lentokoneita tulevaisuuden sodissa voitaisiin tarvita. Ihan karttaa katsomalla päättelivät, että riippumatta siitä ketä vastaan ja missä joutuvat sotimaan, niin etäisyydet ovat aina mittavia. 1930-luku oli erityisesti sotilasilmailussa todella nopean kehityksen aikaa. Vuosikymmenen alkupuolella lennettiin pääasiassa kangasverhoilulla koneilla, mutta moottoritehot kasvoivat ja siirryttiin yksisiipisiin metallirakenteisiin. Vuonna 1934 USA:n armeijan ilmajoukkojen tarjouspyyntö teki selväksi, että armeija halusi uuden aikakauden sotakoneen. Seuranneissa testeissä Boeingin nelimoottorinen Model 299 oli suorituskyvyltään ylivoimainen kaksimoottorisiin kilpailijoihinsa verrattuna. Lehtimiehet ihastelivat, että 5 konekivärillä varustettu jättiläinen on kuin lentävä linnoitus, ja Boeing nappasi termin markkinointinimeksi. Nelimoottorisuus sisälsi myös haasteita, etenkin kun kaikki oli ihan uutta tekniikkaa. Lentämisen vaikeustaso kasvoi, joten tehtäviä jaettiin useammalle henkilölle. Miehistöön kuului 2 lentäjää, joiden apuna oli navigaattori, radisti, pommittaja ja lentoteknikko. 1935 koelennolla sattui paha onnettomuus. Prototyyppi rysähti maahan kesken nousukiidon. Koneessa ei ollut teknistä vikaa, mutta lentäjä oli vain unohtanut vapauttaa korkeusperäisimmän lukituksen. Lentäjillä oli nousussa kädet niin täynnä töitä, että tuollainen pieni yksityiskohta oli päässyt unohtumaan. Onnettomuus sai armeijan epäröimään pommikoneen tilaamista, mutta Boeing kehitteli asian ratkaisun, jota käytetään ilmailussa tänäkin päivänä. Teknisten ja koulutuksellisten muutosten sijaan Boeing lanseerasi lentäjien tueksi tarkistuslistan. Se on yksinkertainen tekninen muistilista tarkistettavista asioista ennen jotakin kriittistä vaihetta, tarkoituksena minimoida inhimilliset unohdukset. Tarkistuslista ei ollut ihan uusi keksintö. Perusidea oli ilmeisesti lainattu rautateiltä. Ilmailussakin oli ollut lentäjien omia muistilistoja,
mutta nyt tehdas toimitti valmiit tarkistuslistat ja myös edellytti, että ne sisällytetään koulutukseen ja että niitä systemaattisesti käytetään. Kuulostaa hassulta, että pienellä paperinpalalla olisi noin iso merkitys lentoturvallisuudelle, mutta tilastollisen eron näkee, kun vertaa vaikka Suomeen, jossa tarkastuslistoja ei käytetty. Sota-ajan lentokoneista käytännössä jokainen koneyksilö on kolaroitu ainakin kertaalleen joko nousussa, laskussa tai ihan vain kentällä rullatessa. Pääosassa havereita aiheuttajana on ollut joku suhteellisen vähäpätöinen unohdus. 1936 eteenpäin P-17 tilattiin vuosittain lyhyitä koesarjoja ja tarkastuslistojen käyttöönoton jälkeen niillä lennettiin USAssa yli 2 miljoonaa tuntia ilman havereita. Varsinainen sarjatuotanto alkoi 1940 P-17E-mallilla. Se oli maailman ensimmäinen massatuotettu nelimoottorinen lentokone. B-17 oli aikanaan tekninen mestariteos. Se lensi niin kovaa ja korkealla, että maailmassa ei ollut montaa hävittäjäkonetta, jotka pysyvät perässä. Video käsittelee P-17F ja G-malleja, joilla USA kävi ilmasotaa Euroopassa. B-17 koko ei vastaa ainakaan omaa mielikuvaa. Se on vain hieman pidempi kuin DC-3 tai F-35 ja suorastaan pieni verrattuna moderniin keskikokoiseen matkustajakoneeseen. P-17 on paineistamaton ja käytännössä lämmittämätön. Kun tyypillinen lentokorkeus on 6-10 kilometriä, niin miehistö tarvitsee elossapitojärjestelmän. Miehistötilassa on liittymät lentoasun lämmitykseen ja ohuessa ilmassa tarvittavaan lisähappeen. Koneessa liikkumista varten on kannettavia happipulloja. Lentävä linnoitus nimestä huolimatta P-17 on rakenteellisesti ihan tavallista lentokonealumiinia. Panssarointia on vain muutamassa laipiossa, erityisesti lentäjien ympärillä. Ikkunat on pääosin vahvistettua pleksilasia. Panssarointi antaa jotakin suojaa kiväärikaliberin ammuksia ja sirpaleita vastaan. Selviytymiskykyä lisää, että kaikki mahdolliset kaapeloinnit on kahdennettu ja polttoainetankit on itse sulkeutuvaa mallia. Navigointi on yhdistelmä uutta ja vanhaa tekniikkaa. Suuntimisen apuna on erilaisia radionavigointilaitteita, mutta navigaattori seuraa jatkuvasti myös auringon sijaintia, taivaankappaleita, kompassia, maamerkkejä, lentonopeutta, poikkeamaa ja suunnanmuutoksia. Tietoja jatkuvasti yhdistämällä pystyy laskemaan melko tarkan sijainnin. Pommittajan tärkein työkalu on Norden pommitähtäin. Se on gyroskooppeja hyödyntävä elektromekaaninen laskin, joka pystyy laskemaan lentonopeuteen, korkeuteen ja sääolosuhteisiin liittyviä muuttujia. Tähtäinlaite jopa käskyttää autopilottia pommitushetkellä, jotta kone lentää mahdollisimman vakaasti. Norden tähtäin on P-17 kallein yksittäinen järjestelmä. Sen tuotekehityskulut veti vertoja Manhattan atomipommiprojektille ja yksittäinen tähtäinlaite kustansi noin 1/4 P-17 hinnasta. B-17 lähitorjunta-aseena on 9-13 kappaletta puolen tuuman eli .50 kaliberin raskasta konekivääriä.
Toisen maailmansodan aikana muut maat suosivat pommikoneissa lähinnä kiväärikaliberin aseita ja hävittäjissä yleistyvät 20 millin konetykit. USAssa tehtiin laskelmia, että valtamerien yli tapahtuva logistiikka helpottuu, jos asevalikoimaa voidaan yhtenäistää. Browning M2 50-kaliberinen todettiin hyväksi kompromissiksi käytettävyyden ja tehokkuuden suhteen. Sama ase kelpasi lentokoneisiin, ajoneuvoihin, laivoille ja kaikkialle, missä tarvittiin kevyttä tulitukea tai ilmatorjuntaa. Ylä- ja alatornissa ampujalla on automaattinen Sperry K4 tähtäinlaite, muut käyttivät avotähtäimiä. Lentäjiä lukuun ottamatta kaikilla on toissijainen tehtävä toimia myös konekivääriampujana, ja koneessa on myös 3-4 erikseen nimettyä KK-ampujaa. Ollakseen strateginen pommittaja, P-17 kantaa suhteellisen pienen pommilastin. Teoreettinen rungon sisäinen pommilasti on noin 3,5 tonnia, ulkoisten ripustumien kanssa noin 7,5 tonnia. Tyypillinen pommikuorma Saksan kotialueelle hyökätessä oli 12 kappaletta M43 500 paunan eli 220 kilon pommeja. Toisen maailmansodan aikana ilmapommitukset jaettiin karkeasti 2 pääryhmään. Taktiset pommitukset oli tarkoitettu sotatoimien suoraan tukemiseen. Ilmahyökkäykset kohdistettiin enemmän tai vähemmän taisteleviin joukkoihin ja niitä tukeviin kohteisiin. Strategiset pommitukset tähtäsivät laajempiin taloudellisiin tai teollisiin tavoitteisiin. Niiden tarkoitus oli heikentää vihollisen sotataloutta, lamauttaa teollisuustuotantoa, vähentää moraalia ja pakottaa vihollinen antautumaan. Sodan alkuvaiheessa strategiset pommitukset olivat yksittäisiä kaupunkipommituksia, jolla pyrittiin pelottelemaan vastapuolia antautumaan. Saksa ja Iso-Britannia jopa pyrkivät alkuun välttämään toistensa siviilikohteita, mutta konetappioiden kasvaessa ilmasota raaistui. Saksa kohdisti Brittein saarille laajoja kaupunkipommituksia 1940-42. Etenkin Lontoo kärsi isoja tuhoja. Saksalta kuitenkin puuttui strategiset ilmavoimat, jotka olisivat kunnolla voineet uhata Britannian teollisuutta. Länsiliittoutuneet Iso-Britannia ja Yhdysvallat pystyvät valmistamaan merkittävät määrät raskaita strategisia pommikoneita, joilla iskettiin syvälle Saksan maaperälle. Britit ja saksalaiset olivat jo syksyllä 1940 siirtyneet kestämättömien tappioiden vuoksi pääasiassa öisin tehtäviin aluepommituksiin. Se oli kylmää sodan logiikkaa. Pistemaalin sijaan pommit kohdistettiin karkeasti kaupunginosan alueelle. Jos vaikka tehtaaseen ei saatu osumia, niin lähiseudun tuhot vaikuttavat silti tuotantokykyyn. Tehdastyöntekijöiden asuinalueet olivat hyvin houkuttelevia maaleja. Kun Yhdysvallat liittyi sotaan 1941, niin he olivat päättäneet keskittyä päiväaikaan tehtäviin tarkkuuspommituksiin. He olivat laskeneet, että summittaiset aluepommitukset eivät ole riittävän tehokas tapa lamauttaa vastustajan teollisuutta. P-17 lentävä linnoitus oli suunniteltu juuri siihen tehtävään.
B-17 ei ollut numeron valossa yksiselitteisesti paras raskas pommikone. Koneen vertailussa muut kantavat joko isomman pommilastin, lensivät korkeammalle, kauemmas tai nopeammin, tai niitä valmistettiin enemmän. B-17 oli kuitenkin taistelukelpoisin raskas pommikone. Kone oli suhteellisen helppo lentää, myös tiiviissä taistelumuodostelmassa. Se kesti lentokykyisenä pahojakin vaurioita, ja raskas puolustusaseistus teki siitä ikävän vastustajan ilmataistelussa. B-17 keskittyivät lentämään tiiviissä Combat Box-taistelumuodostelmissa. Muodostelman kokoonpanoja muutettiin sodan aikana tehtävän ja uhkakuvan mukaan, mutta perusidea pysyi samana. Koneet lensivät noin 3 koneen lentueina, jotka yhdessä muodostavat limittäisiä 18-54 koneen muodostelmia. Koneiden keskinäiset etäisyydet olivat noin 50 metrin luokkaa. Taistelumuodostelmien keskinäiset välit olivat koosta riippuen noin 2-4 kilometriä. Tiivis taistelumuodostelma tarjosi keskinäistä suojatulta hävittäjää vastaan ja lyhensi yksinäisen koneen aikaa olla ilmatorjunnan maalina, mutta siinä oli myös ongelmansa. Kun maaleja on tiivisti, niin ilmatorjunta osuu ainakin johonkin koneeseen, ja lentäminen oli raskasta, kun piti seurata johtajakoneen suunnanmuutoksia. Ilmassa sattuu yhteentörmäyksiä, tuhoutuneen pommikoneen kappaleet iskivät toisiin koneisiin, ja jopa pommikuorma saattoi osua alapuolella lentävään kaveriin. Keskinäinen konekiväärien suojatulikin aiheutti haasteita. Vaurioraporteissa on mainintoja, että koneesta löytyi säännöllisesti omien konekiväärien osumia. Jopa taivalta sataneet 50-kaliberin hylsyt ja ammusvyönlenkit tekivät mitatun määrän vaurioita. Saksalaisten hävittäjien näkökulmasta B-17-muodostelmat olivat inhottavia maaleja. Heidän aikaisempi kokemus ilmataistelussa oli, että riittävän taiteva lentäjä pääsee kartataistelussa aina niskan päälle, mutta pommittajamuodostelmia vastaan ei taitolentämisestä ollut samanlaista apua. Vastaan tuli aina useamman 50-kaliberin aseen tulitusta ja väkisinkin myös osumia. Ja kun tulee riittävästi osumia, niin ennemmin tai myöhemmin joku niistä on kuolettava. Saksalaiset kehittivät erilaisia taktiikoita, joilla muodostelmia saatiin hajoamaan. Yksinäisen B-17 eliniän odote oli lyhyt. Melkein puolet alasammutuista B-17 oli muodostelmasta erkaantuneita harhailijoita. Suomalaisten torjuntahävittäjien taktiikka ampua ensin pommikoneen taka-ampuja ja sitten moottorit yksi kerrallaan tuleen olisi ollut B-17 vastaan itsemurha. Lentävä linnoitus kesti kuritusta enemmän kuin kaksimoottoriset pommikoneet, joten hävittäjä joutui olemaan liian pitkään useamman raskaan konekiväärin maalina. Sivusuunnasta, ylhäältä tai alhaalta tehdyt hyökkäyssyökset olivat turvallisempia, mutta keskinäisten nopeuksien vuoksi tähtääminen oli vaikeaa. Saksalaiset oppivat, että B-17 on haavoittuvin suoraan edestä. Se minimoi ajan olla puolustusaseiden vaikutusalueella ja maksimoi oman asevaikutuksen. Yksikin ohjaamoon osunut 20 millin konetykin sarja saattoi olla pommikoneelle kohtalokas. Edestä hyökkääminen ei myöskään ollut liian helppoa. Hävittäjät piti saada ohjattua oikea-aikaisesti pommittajien lentoreitille. Vastakkain lentäessä kohtausnopeudet olivat hurjia,
ja törmäysriski on ilmeinen. Amerikkalaiset lisäsivät puolustusaseiden määrää. P-17F-malliin jälkiasennettiin kiinteästi eteenpäin ampuvia konekiväärejä ja kehittivät YP-40 saattajaversion, jossa pommit jätettiin kokonaan pois ja runkoon tuli ylimääräisiä asetorneja. 1943 eteenpäin P-17G-malliin lisättiin keulaan kunnollinen asetorni. Kaakkois-Englannista operoinut USA:n 8. ilma-armeija ilmoitti, että sen raskaat P-17 ja P-24 pommikoneet ampuvat alas yli 6000 hävittäjää, mutta lukema ei ole kovin realistinen. Konekivääriampujen näkökulmasta ilmataistelut ovat kaoottisia tapahtumia. Viholliskoneita vilahtelee ympärillä, sekuntien reaktioajalla pitää ampua sarja. Useampi ampuja saattoi kiritä saman pudotuksen, ja inhimillisesti ymmärrettävää, että jokainen savuava hävittäjä haluttiin nähdä pudotukseksi. Britit kuittelivat amerikkalaisten pudotustilastoista, että Luftwaffen lyömiseksi amerikkalaisten ei tarvitse pommittaa lentokonetehtaita. Riittää kun lentävät Saksan ilmatilassa ja ampuvat kaiken alas. B-17 myös väitetään, että se kantoi Saksaan enemmän 50-kaliberin ammuksia kuin pommeja. Se ei ihan pidä paikkaansa. Täysi ammuslasti 13 aseelle painaa vain noin tonnin. Mutta jos mukaan lasketaan aseet, ampujat ja koneen kasvanut koko, niin teoriassa väitteessä on jotakin perääkin. B-17 oli Euroopan taivaan tulivoimaisin pommikone, mutta sota opetti, että edes lentävä linnoitus ei pärjää yksinään, eikä edes isossa muodostelmassa torjuntahävittäjille. Saksan kehittynyt ilmavalvonta keskitti vahvoja hävittäjämuodostelmia pommikoneiden lentoreitille. Messerschmitt 109 ja Wockeful 190 odottivat, että amerikkalaisten saattohävittäjät kääntyvät kotiin ja iskivät sitten kimppuun. Syksyllä 1943 8. ilma-armeija pommitti kahdesti Schweinfurt ja Regensburg-alueen kuulalaakeri- ja lentokonetehtaita. Tappiot olivat kestämättömän suuria. Katastrofi johti taktiikan totaaliseen uudelleenarviointiin. Yöpommituksiin siirtymistäkin mietittiin, mutta se hylättiin, koska olemassa oleva kalusto, taktiikat ja miehistön koulutus oli optimoitu nimenomaan päivätoimintaan. Päätökseksi tuli, että päiväpommituksia jatketaan kohteisiin, joihin saattohävittäjien kantama riittää. Alkuun P-47 Thunderbolt ja P-38 Lightning kantamaa kasvatettiin pudotettavilla lisäpolttoainesäiliöillä. Viimein talvella 1944 USAF sai palvelukseen P-51 Mustangin, joka pystyi saattamaan pommittajat Berliiniin saakka. Tappiot hävittäjiä vastaan putosivat samassa tahdissa, kun saattohävittäjien määrä kasvoi. Keväästä 1944 eteenpäin suurin tappioiden aiheuttaja oli ilmatorjunta. Saksa panosti tosissaan kotitaloudensa ilmatorjuntaan. Satojen tutka- ja ilmavalvonta-asemien verkosto kattoi koko valtakunnan. Raskaat ilmatorjuntapatterit vartioivat jokaista vähäkään merkittävämpää kaupunkia ja kohdetta. Korkeus ja huono näkyvyys tarjosi turvaa, mutta vastaavasti osumatarkkuus putosi. USAF pommitti 1942 Saint Nazaren telakkaa. Pommituskorkeus oli noin 2,5 kilometriä, niin jokaisessa koneessa oli ilmatorjunnan osumia.
B-17-tyypillinen pommituskorkeus oli 6-10 kilometriä, sinne kantoivat vain raskaat ilmatorjuntapatterit. Ilmatorjuntapatterien vaikutusalueella tutkat ja tulenjohtolaitteet mittasivat jatkuvasti koneiden suuntimia ja laskivat aseelle ampuma-arvoja. Ammuksen lentoaika huippukorkeuteen oli noin 30 sekuntia, jonka aikana pommikoneet ehtivät lentää noin 3 kilometriä. Amerikkalaiset kehittivät taktiikan, että ilmatorjunnan vaikutusalueella koneet muuttivat 40 sekunnin välein suuntimaa, nopeutta ja korkeutta. Saksalaisten tulenjohtotutkija häirittiin elektronisella laitteella ja alumiinisilpunheittimillä. Suomalaisten käyttämä sulkutuli ei olisi toiminut amerikkalaisia vastaan. USAF-lentäjien peruskoulutuksessa opetettiin, että sulkutuli näyttää ohjaamaan hurjalta, mutta on kaikkien tehottomin ilmatorjunnan muoto. Perustaktiikka oli vain lentää kylmästi alueen lävitse. Ilmatorjunnan suhteen vaarallisin vaihe oli pommitushetki. Kun kohde oli näkyvillä, niin koneen ohjaaminen siirrettiin pommittaja-tähystäjälle. Hän piti maalin jyvällä, niin Norden tähtäin käskytti koneen autopilottia, joka piti lentoradan mahdollisimman tasaisena. Eli pommitushetkellä, kohteen päällä, jossa ilmatorjunta on kiivaimmillaan, koneet eivät tehneet mitään väistöliikkeitä. Hyvä näkyvyys oli tärkeää sekä pommikoneelle että ilmatorjunnalle. Kumpikin käytti erilaisia tutkalaitteita, mutta ne eivät päässeet saman tarkkuuteen kuin visuaalinen tähtäys. Hugo Fennander kuittasi muistelmissaan suomalaisten Dornier 17 osumatarkkuuden lauseella: niillä pommeilla osuttiin ja ei osuttu. Suomalaisten tyypillinen pommituskorkeus oli 2 kilometriä, B-17 pommitti 6 kilometriä ja siitä ylöspäin. Norden pommitähtäin mahdollisti sodan tarkimman vaakapommituksen, mutta täydellinen sekään ei ollut. Laite vaati visuaalisen näkyvyyden, eli sää, savu ja muut häiriötekijät vaikuttivat merkittävästi osumatarkkuuteen. Karkeasti esitettynä 6 kilometrin korkeudesta pommin putoamisaika on noin 30 sekuntia, 9 kilometristä 40 sekuntia ja lentorata on yli 3 kilometriä. Saksalaiset myös kehittivät vastatoimia. Teollisuutta ja sotilaskohteita salattiin, naamioitiin, hajautettiin ja sijoitettiin suojiin, rakensivat valemaaleja, käyttivät savutuslaitteita ja elektronisin keinoin häiritsevät navigointia. USAF käytti huonon näkyvyyden aikana tähtäämiseen H2X-maatutkaa, mutta osumatarkkuus puolittui visuaaliseen tähtäykseen verrattuna. Tyypillisessä pommitushyökkäyksessä vain johtokoneet käyttivät pommitustähtäintä, muut koneet pudottivat pomminsa johtokoneen osoittamaan maaliin. Pommittajat hyökkäsivät peräkkäisinä osastoina ja perässä tulevien muodostelmien tarkkuus putosi aikaisempien pommien aiheuttaman savun ja hävityksen vuoksi. Sodan jälkeen amerikkalaiset laskivat, että 30% pommeista osui 300 metrin säteelle maalista, mitä voi pitää hämmentävän hyvänä suorituksena. USA:n ja brittien strategisen pommituskampanjan laajuutta on vaikea ymmärtää.
Yksittäisessä hyökkäyksessä saatettiin pudottaa enemmän pommeja, kun Suomen ilmavoimat pudotti koko sodan aikana. P-17 oli osoitus amerikkalaisten teollisesta mahdista. 12 700 P-17 pommikoneesta menetettiin yli 4500, mutta se ei pommituksia pysäyttänyt, korkeintaan hieman hidasti. USA pystyy myös vastaamaan uusiin haasteisiin isossa mittakaavassa. Esimerkiksi kaikki Britanniasta lentävät P-17 pommikoneet varustettiin tutkanhäirintälaitteella ja silpunheittimillä. Strategisten pommitusten vaikutus oli ristiriitainen. Saksa kompensoi menetyksiä ja sotakaluston tuotanto kasvoi melkein sodan loppuun saakka. Mutta pommitukset aiheuttivat pullonkauloja, viivästyksiä ja laadun heikkenemistä. Pommitukset purivat parhaiten Saksan polttoainetuotantoon. Romanien öljykenttien ja synteettisten polttoaineiden tuotantolaitosten pommitukset heikkeisivät merkittävästi Saksan sodankäyntikykyä. Saksa joutui myös sitomaan valtavat määrät lentokoneita, sotilaita ja resursseja kotialueen puolustukseen. Alkuvuodesta 1944 eteenpäin USA ja britit asettivat tavoitteeksi täydellisen ilmaherruuden Länsi-Euroopassa. Pommitukset kohdistettiin Luftwaffeen ja sitä tukevaan teollisuuteen. Se veti saksalaishävittäjät näännytyssotaan, jota se ei voinut voittaa. Konemenetykset pystyttiin korvaamaan, kokeneita lentäjiä ei. Normandian maihinnousun aikaan Ranskan taivaalla ei juuri saksalaisia näkynyt. Ennen sotaa P-17 oli maailman modernein nelimoottorinen lentokone, mutta teknologia meni nopeasti eteenpäin. Sodan jälkeen P-17 siirrettiin toissijaisiin tehtäviin, pääosa romutettiin tai myytiin siviilikäyttöön. P-17 seuraaja P-29 Super Fortress oli vastaava teknologinen loikka eteenpäin, jonka jälkeen siirryttiinkin suihkumoottoreihin. Vietnamin sodassa hävittäjäpommittajat kuskasivat jo isompia pommikuormia kuin P-17.